Moi, mä oon Annuska ja mä oon täällä meidän takapihalla. Mä en voi kuvaa kauhean kauaa, koska mä lähden paikkaan ja mä en tiedä kuvaaks mä siellä. Mä oon täällä kissojen kanssa. Tässä on yksi kissa Miisu. Ja täällä on sit mun oma Mauri. Mun koira oikeesti. Mutta mun täytyy lopettaa. Tuolla leikataan nurmikkoa, eli mä oon Annuska. Ja ei mulla muuta. Kun on Annuska, tykätkää mun videoista, jos tykkäätte. Ja kommentoikaa, jos haluatte lisää tämmösiä pihavideoita. Kommentoikaa tai tykätkää jotain. Tykätkää, jos tykkäätte ja kommentoikaa, jos on jotain kysyttävää tästä. Ei muuta. Moi moi!